Moi! Mun nimi on Koop Arponen ja meidän bändi Flutes of Shame on keikalla F-musiikki Vantaalla 22-23. päivä marraskuuta musiikin avoimet ovet tapahtumassa. Koko Suomessa voi seurata Rockway.fi livestreamin kautta. Älä yhvo. Ja tässä mun vasemmalla puolella on Dane ja oikealla puolella on James. Fucking hell, okay. Yeah, sorry, mate. Hyvää joulua. Why are you hitting yourself, Cole? Why are you